sulle tämmönen erikoinen drink. Panna lasi ensin oikein päin. Ensimmäinen vlog-video. Selosta sä mä kahtelen, Joo. mikä sinne lait. Ensimmäinen vlog-video. Tässä tulee olemaan toinenkin mysteerimies. Tsiikataan mitä sinne tulee. Mä sanoisin, että toi on kanadalaista vaahterasiia. Tää on kanadalainen vaahterasiia. Nyt pannaan sitä ihan ilman mittaa tänne pohjalle. Loraus sitä sinne. Mä oon hetken aikaa miettinyt näitä vlogausvideoita ja miten mä lähestyisin niitä, mutta tää on varmaan sitten se mun ominainen. Kalleinta mahdollista konjakkia, eli halvinta mitä alkoista saa. Miten se sitten mainostaa, mutta sehän ei meidän haittaa. Mehän enemmän ollut Suomessa, tämä on virolainen. Hei, ei kuva ei saa puhua. Enemmän 2 senttiä. Monopoly. Mitä tykkäät pelata Monopoly? Se on helvetin pitkävetäinen peli, kestää maksimissaan. Maksimista en tiedä, mutta vähintään aina sen pari tuntia. En tiedä. On se ihan hauska alu. Se on ihan hyvä. Se rinkkioppia on saanut saman metsän marjasta samaan eli saman viidakon hedelmän. Niin pannaanpa tosta konjakki kaverit lakki. Jaha, tämä ei kuulosta ollenkaan hyvältä. Ei, siis konjakki pohjautuu riipaleisiin ja lakkaa on lakki. Opetit mulle jotain uutta konjakista. Joo. Ideahan tässä ei ole luoda silleen mahdollisimman maistuvaa drinkkiä, vaan lähinnäkin silleen, että se sisältää mahdollisimman paljon eri alkoholijuomia ja mahdollisimman paljon alkoholia. Nythän se aika alkoholitarvitse. Joo. No kun me värittää sitä vaikka. Mikä värinen alkoholi? Joo. Vielä tänä alkoholi. Jotain likööriä. Tuosta. Hedelmäli. Ei se on millään lailla tuossa. No, lakka ja vadelmat. Marjoja molemmat, mutta siihen pelottaa jo etukäteen niin saatana. Ja niin saatanasti tulee myöskin Marko Poilta ja Niilo tappaa. Sinne ei mitään hätää. Pari ei mutno eikä hajuukaan. Hyvä. Laitetaan. Mitäs sulla siitä? No tää vähän ois sitten kahdilikööriä ja kaakao. Hei, Molemmat. Joo. Otetaan tuolta 4 senttiä, mutta molemmat puolet auki tuosta ja Otaks 50-50? 50-50 tosta. Jotakin pelottaa jo tässä vai? Jos tää ei tummenna tätä väriä, niin Jeesus kävelis vettä. Mitäs muuta sulla löytyy? Siellä olisi sitten alkoholittomatta otetaan. Heti vittuun. No niin, sama. Heti voitamme emme käydä. Täällä on oliiviöljyä ja pippari. Kato. Cranberry vodka. Finlandia. Mikäs se siinä? Hei, tää on hyvä tavara. Annan tää sopii ton lakan kanssa hyvin yhteen. Eli siitä voidaan huoletta käyttää tätä. Annan sitä tosta polariksi. Mun kuule Galliano on toffee kautta vanilja kautta jotakin likööriä. Ajatellaan sitä. Vanilja. Se on vaniljali. Vanilja on aika hyvä se peittää moneen maan. Hei, mä tiedän, että sulla on pakastimessa joka menee makeaa. Käypä hakemassa, niin tää on niinku tuo mysteerimistä on hakemassa mysteeripakastimesta mysteeriainetta, niin lorautetaan me sinne tosta vähän vielä tujumpaa Gallianoa, eli tuosta. Mitä sä löysit sieltä pankista? No, ensin otin tuolta Takas, eli spinnit ja viinipöytikat, niitä näitä. Solisnaja. Ja oho, sinne on urahtanut vaniljatanko, niin siitä saattaa näyttuaikko kalamuutakaan. Antaa se mulle. Mun omien kommenttien perusteella tästä tulee hirveen tyylisä video, mutta mua ei oikeastaan kiinnosta. Mua semi-jurrista tässä vaiheessa. Tässä on niinku silleen mun ylin ystävä. Niin. Tuu.
sillä sä saat... sekä viini. Joo, siis se oikeesti toimii ihan kaiken kanssa. Melkein. Tämähän menee nyt kaiken muun säädännön mukaan kuin Suomen alkoholilainsäädännön mukaan. Eli siellä nyt on jo viinaa hitusen enemmän sallittu 4 senttiä. Se ei haittaa mitään. Sulla on about 4 senttiä kaikkea. Mä Siellä en on kaivan. 2 senttiä kaikkia. Eli tällä hetkellä 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20 Ja senttiä. viimeinen. Ja tästä puuttuu nyt jo... The secret ingredient. Sulla on siinä semmonen Joo. kill out. Chileläinen Kill out aihe. punaviini. Punaviini. Purautahan siinä. Vähän niinku Jeesus. Jep. Viini. Paha. Purautetaan. Ei haittaa. Ei se haittaa, lopputulos on sama. Ammattimaisesti pestään työväline kuule käytön jälkeen. Lusikolla pikkusen sekoitetaan. Tarvitsette jäitä. Et saa. Sulla ei oo sellaisia. Ja näin on kanssa. Tässä on kaikki. Katso. Eli otetaan vielä lyhyt kertaus siellä. Konjakkia, lakkalikööriä, kahvilikööriä, kaakaolikööriä, vadelmalikööriä, cranberry-vodkaa, vaniljagallianoa, sitten tämmöistä gallianoa lautantikkoa, 42 promille täytettyä, solisnajaa vaniljatangoilla, niittua ja punaviini. Ja arvosanaksi vois laittaa... Tää on vaikea. Ihmiset ajattelee, että tää on niinku jotain niin hirveitä makusta. Mutta jos joku on juonut sellaista drinkkiä kuin itsemurha, sellaista shottia kuin rankka, tai sellaista yleensä teikilaa, viskiä, konjakkia, kaikkea muuta vitun paskaa. Tämä niin verrattuna 5 kautta 5.